Tuhon itse itseni. Tässä on lause, joka voisi olla peräisin draama-elokuvasta, unohdetusta päiväkirjasta laatikon pohjalta tai keskustelusta kahdelta yöllä henkilön kanssa, joka on juuri tajunnut langenneensa taas samaan ansaan. Hän katsoo elämäänsä ja ajattelee, miksi valitsen aina samat tilanteet, samat ihmiset, samat ongelmat. Onko aivoni päättänyt laittaa uusintana pahimmat hetkeni kuin sarjan, jota kukaan ei ole pyytänyt katsomaan uudestaan? Ja silti tämän lauseen takana ei ole pelkästään kärsimystä. Siellä on paljon syvempi psykologinen mekanismi. Joskus huomaamattamme palaamme siihen, minkä tunnemme, vaikka se satuttaisi meitä. Se on kuin aivomme sanoisivat, tunnen jo tämän tien, se on täynnä kuoppia. Todennäköisesti joka 10 metrin välein on vaarakyltti, mutta silti palaamme sinne ihan vain tarkistaaksemme, ovatko kuopat yhä paikallaan. Tätä ilmiötä on tutkittu psykologiassa ja erityisesti liitetty Freudin töihin, joka puhui toistamispakosta. Tämän hieman monimutkaisen termin takana piilee melko yksinkertainen ajatus. Mielemme saattaa yrittää elää uudelleen tiettyjä vaikeita kokemuksia yhä uudestaan, aivan kuin se yrittäisi ratkaista arvoitusta, johon ei ole koskaan saatu vastausta. Kuvittele tietokone, joka jumittuu samaan ohjelmaan. Joka käynnistyksellä se avaa saman virheikkunan toivoen, että jonain päivänä ongelma katoaisi kuin taikaiskusta. Aivomme voivat joskus toimia tällä tavalla. Henkilö, joka on kokenut torjutuksi tulemista, saattaa esimerkiksi hakeutua ihmissuhteisiin, joissa hänen täytyy jatkuvasti todistaa oma arvonsa. Ihminen, joka on oppinut jo varhain, että rakkautta täytyy ansaita, voi aikuisena jatkuvasti hakea muiden hyväksyntää. Ja joka kerta hän tuntee saman haavan palavan. Hän kysyy itseltään, miksi tämä tapahtuu minulle taas? Mutta joskus todellinen kysymys onkin, miksi aivoni palaavat yhä uudelleen sinne, missä ne toivovat vihdoin saavansa erilaisen lopputuloksen. Koska kyllä, toistaminen ei välttämättä ole merkki heikkoudesta tai älykkyyden puutteesta. Kyse ei ole siitä, että joku tietoisesti ajattelisi, tänään valitsen tilanteen, joka todennäköisesti satuttaa minua. Kukaan ei herää aamulla ajatellen, mahtavaa, aion tehdä juuri sen väärän päätöksen suurella innolla. Aivomme etsivät usein sitä, mikä tuntuu tutulta, vaikka tuttu ei aina olisikaan terveellisintä. Aivoille tuttu voi tuntua turvallisemmalta kuin tuntematon. Se on vähän kuin käyttäisi vanhoja, epämukavia kenkiä, jotka tuntee läpikotaisin, sen sijaan, että kokeilisi uusia kenkiä, jotka voisivat kuitenkin olla paljon mukavammat. Ongelma on siinä, että kun kävelee niillä tarpeeksi kauan, unohtaa lopulta, että ne sattuvat. Muutos käy silloin vaikeaksi, ei siksi, että emme haluaisi muuttua, vaan koska osa meistä ei vielä tiedä, miltä toisenlainen elämä voisi näyttää. Tässä kohtaa tietoisuuden lisääminen tulee tärkeäksi. Hetki, jolloin ihminen alkaa tarkkailla omia kaavojaan, hän huomaa, hei, tämä tilanne muistuttaa oudosti toista, jonka olen jo kokenut. Hei, reagoin taas samalla tavalla. Hei, valitsen taas jonkun, joka saa minut tuntemaan, että minun täytyy jahdata hänen huomiotaan, aivan kuin olisin mukana mahdottoman rakkauden olympialaisissa. Ja tämä havainnointi on jo valtava muutos. Koska automaattisen kaavan toistamisen ja sen selkeän näkemisen välillä on valtava ero. Kun näkee mekanismin, alkaa saada valinnan mahdollisuuden, voi kysyä itseltään, kuuluuko tämä reaktio todella sille ihmiselle, joka olen tänään, vai onko tämä vanha strategia, jota käytän yhä, koska se auttoi minua joskus aiemmin? Koska monet käyttäytymismallit, jotka tuntuvat estävän meitä tänään, ovat joskus aiemmin olleet meille suojaksi. Lapsesta, joka oppii olemaan huomaamaton välttääkseen ristiriitoja, voi kasvaa aikuinen, jonka on vaikea ilmaista omia tarpeitaan. Henkilö, joka on oppinut luottamaan vain itseensä, voi kokea vaikeaksi ottaa apua vastaan muilta. Aivot eivät ole vihollisemme. Ne yrittävät usein suojella meitä niillä keinoilla, jotka niillä on käytettävissään. Ongelma on siinä, että työkalu, joka oli joskus hyödyllinen, voi vuosien päästä muuttua hyödyttömäksi tai jopa haitalliseksi. Se on kuin käyttäisi vuoden 1995 tiekarttaa ylittäessään kaupunkia nykyään. Kartta voi vielä näyttää joitakin katuja, mutta se saattaa ohjata sinut suoraan paikkaan, jota ei enää ole olemassa. Juuri terapia mahdollistaa näiden vanhojen sisäisten karttojen tutkimisen. Ammattilaisen avulla voimme tarkastella näitä toistuvia kaavoja, ymmärtää niiden alkuperän ja oppia vähitellen luomaan uusia polkuja. Ei menneisyyden pyyhkimiseksi pois, sillä tarinamme on osa meitä, vaan jotta emme enää antaisi vanhojen haavojen ohjata elämäämme. Suurin ero on siinä, että sen sijaan, että eläisimme kauan sitten kirjoitetun käsikirjoituksen mukaan, alamme ottaa takaisin oman elämämme kirjoittajan roolin.
Emme aina voi valita, mitä meille on tapahtunut, mutta voimme oppia valitsemaan, mitä teemme sen jälkeen. Ja ehkä jonain päivänä sen sijaan, että sanoisimme tuhoan itseäni, voimme sanoa alan vihdoin ymmärtää itseäni, sillä vapaus ei ala siitä, että meistä tulee joku toinen. Se alkaa siitä, kun vihdoin ymmärrämme, miksi olemme olleet sellaisia kuin olemme olleet tähän asti.